Maan elinvoimaa on helppo parantaa kierrättämällä kasvijäte omassa puutarhassa. Samalla ravinteet palautuvat maahan, vältyt puutarhajätteen pois kuljettamiselta ja kannat vähemmän uutta multaa puutarhaan. Kaikkia lehtiä ei keväällä ja syksyllä tarvitse siivota pois. Osan lehdistä voi haravoida pensaiden alle itsekseen maatumaan. Levitä kompostimultaa lehtien päälle, jotta pensaiden alustat siistiytyvät ja lehdet maatuvat nopeasti. Kompostointi kannattaa, sillä puutarhakompostiin laitettu materiaali painuu nopeasti ja nielee uskomattoman määrän jätettä, josta valmistuu uutta humusta. Komposti on rikas ja elävä maanparannusaine, jossa on miljoonittain eläviä mikrobeja ja tuhansittain pieneliöitä. Maatuminen vie ainakin vuoden. Tunnustele välillä syvemmältä, onko komposti märkää ja tarvitsee kuiviketta tai liian kuivaa ja tarvitsee kastelua. Nurmikon leikkuujätettä ei tarvitse edes kompostoida. Se sopii tuoreena suoraan maan katteeksi kasvimaalle ja alkukesällä perennapenkkiin tai pensaiden juureen. Nurmikate lisää multavuutta ja eliötoimintaa, pidättää kosteutta ja estää rikkojen kasvua. Risujen ja oksien jälkikäsittely on vaivalloista, paitsi jos kokoat ne lahopuuaidaksi. Oksat painuvat ajan mittaan itsekseen kasaan, mutta alkuun niitä voi painellakin matalammaksi. Päälle mahtuu aina uusia oksia. Lisätietoja saat henkilökunnalta ja osoitteesta muhevainen.fi.